Tervetuloa tänne hoitolaitokseen. Mitä sinulla on kassi? Täällä on minun puhelimeni ja muut tavarani. Täällä meillä on yhteiset tavarat, joten et tarvitse enää omaa kassiasi. Anna se vain minulle. Mutta ei mitään muttia. Kassi tänne. No, hyvä on. Tule, näytän sinun huoneesi. Tänne laiskureitten huoneeseen. Täällä kaikki ovat laiskoja. Nukkuvat vielä, vaikka kello on jo 7:30. Köntykset. Nyt ei ole tullut. Niitä on loppet vaan. Uusia. Mutta Hei! Oletko sinä uusi? Joo. Olen. Tuo äskeinen, joka saattoi minut, oli aika törkeä. Joo. Hänen nimensä on Päivi. Hän on todella törkeä. Näyttäytyykin todella huonosti. Hän on tämän paikan pomo. Tuolla nurkassa nukkuva on siskoni Manga. Oh. Uusi tyyppi. Lämpimät vastaanottoni. Aha. Oh. Joo, hän on vähän kömpelö. Mutta ei hätää, kyllä siihen tottuu. Joo. Hehehe. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos oikein kovasti. Sitten tuolla on oikein vanhin asukas. Hän on asunut täällä kaikista pisimpään. Kuka? Siiri. Oliko hän tänne ensimmäisenä? Kyllä, ihan ensimmäisenä. Häntä on pidetty täällä vaikka kuinka pitkään ja ainoastaan mollattu. Sen takia hän on täällä laiskojen tuvassa, koska kuulemma hän on todella laiska. Hän tietää kaikki tavat ja kaikki kirjoitustavat, joita täällä käytetään. Voi häntä ressukkaa. Kuinka pitkään hän noin suurin piirtein on ollut täällä? Jos olen kuullut oikein, 10 vuotta. Oho, ihan hirveän kauan. Sitten on vielä Veera ja Noora. He ovat ihan eri sakkia. Heitä oikeasti lellitellään, vaikka pidetään täällä tuvassa. Oikeasti. He halusivat tulla tänne, vaikka pääsivät lellittyjen tupaan. Oho, aika ihmeellistä. Minä kyllä menisin sinne lellittyjen tupaan. Niin minäkin. Se on niin iso. Niin hieno. En ymmärrä, miksi he haluavat olla täällä. Varmaan mollaamassa meitä. En tiedä. No, tule. Näytän vähän paikkoja. Tuossa on telkkari. Telkkari täytyy sulkea viimeistään 6:30. moi. Tässä tuvassa. Ai hei. Ja en tiedä, mitä silloin saa katsoa. On... No, en tiedä. Lähtikö se lemmi? Varmaan Pikkukakkonen. Hän tässä pikkumalleilla. Minä mennyt. Eli saan nähdä salkkarit. Täällä meillä on paljon kaappitilaa. Valitettavasti siellä ei saa säilyttää mitään, koska omia tavaroita, kuten huomasit, ei sallita mukaan. Joo, huomasin. Ihan hirveetä. Niin on. Mutta siellä niitä säilytettäisiin, jos olisi. Sitten on jääkaappi. Siellä pitäisi säilyttää eväitänsä, jos toi mukaan omat, jos on allergiaa tai jotain muuta. Mutta nekin otettiin pois. Esimerkiksi siskollani on paha allergia. Mutta Minna-Pinna. Kuka Minna-Pinna? No, me kutsumme häntä Minna-Pinnaksi. Niin hän kielsi kaiken. Hän tekee ruoan.
kokkinsa kanssa. Se on niin ällöttävää. Ai jaa. Välitetäänkö täällä siis yhtään allergioista? No ei. Paitsi kuolemanvakallisesti joskus. Eli jos melkein kuolee, niin sit saadaan piikitys. Mutta ei muuten. Sitten on vielä sängyt. Tule. Tässä on ensimmäisenä minun ja siskoni sänky. Okei. Tähän saat tulla, jos haluat nukkumaan. Tämä on ihan kiva sänky. Näitä joskus vaihdellaan. On toisiksi korkein sänky. Ja no joo, Siiri halusi siihen. Hän saa aina päättää, koska hän on ollut kauiten täällä. Niin hän saa päättää ensimmäisenä, mihin sänkyyn menee. Okei. Sitten on nautintosänky. Kai meitä sen verran huomattiin, että nautintosänky sen tässä laitettiin. Eli siellä saa nauttia yönsä parhaasti mahdollisella tavalla. Sinne minä en ole päässyt kertaakaan. Olen kuulemma liian huono sinne. No jaa, jatketaan. Kenties unohdit esitellä nämät. Joo. Siinä on maalaustarvikkeet, peili ja kello. Harmi, ettei kellossa oikeastaan ole kelloa. Mutta joo. Tule. Paikan sinä ei varmaan tunnistatkin. Jep. Tässä käytävässä minulta otettiin minun kassini pois. Jep. Ja tuolla on punnitusvaaka. Siellä punnitaan kaikki Minna-Pinon mielestä pulleimat. Kyllä. Oletko sinä joutunut siihen kertaakaan? Tai no, näytät kyllä aika pieneltä. Olen joutunut siihen 3 kertaa. Se on ihan hirveää. Jos painaa, kun tietenkin painon liian yli, saa kärsiä. Ei saa ruokaa varmaan niin kuin, en tiedä, 13 tuntiin. Oho. Täällä on keittiö. Täällä niitä kauhuja tehdään. Kaukana on lellittelyhuone. Oho. Missä sen Minna-Pinnan huone on? Kukaan ei tiedä. Sitä ollaan etsitty vaikka kuinka kauan. Mutta ei olla löydetty. Hyvä on. Ai, anteeksi. Ei se mitään. Tule. Paras mennä sänkyyn. Meillä tullaan kohta huutamaan, ellei me nuku. Menikö tässä mukaan koko päivä jo? Ovatko kaikki sängyssään? Telkkari suljettu. Onko kaikki? Joo.